Paiski TV:stä. Ihanaa päästä taas viikonlopulle. Niinpä, mutta nyt tarvitsette vielä aivojanne, sillä nyt on luvassa Einstein. Osaatko sinä ratkoa sen? Samuli meni lukemaan läksyjä ja istui pöydän ääressä 2 tuntia 20 minuuttia. Hän kaivoi nenänsä ja haaveili jätskistä. 10 minuuttia hän etsi pöytälaatikosta kumia pyyhkiäkseen pois maantiedon kirjasta hävyttömän kuvan, jonka piirtämiseen häneltä oli kulunut 40 minuuttia. Sen jälkeen hän taivutti ranskan verbejä. Montako verbiä Samuli ehti taivuttaa, jos jokaiseen verbiin kului 25 minuuttia? Mieti. En mä tota osaa, mulla ei ole matikkapäätä. No ei oo kyllä mullakaan. Mitäköhän ne väiskiläiset mahtaa harrastaa? En oo muuta koskaan miettinyt. No, lähetetään haastattelijat tutkimaan asiaa. Mitä sä harrastat? Tällä hetkellä ihan vaan lukemista ja sitten puutarhahoitoa. Miksi? No ne on kivoja asioita. Ne täytyy tehdä semmoista, mistä nauttii, mistä tulee mielihyväksi. Mitä harrastatte? Tanssia, teatterikerhoa, pianonsoittoa, taidekerhoa. Entä sä? Mä harrastan sirkusta ja dansmiksiä. Miksi te harrastatte? No mun mielestä tanssi on kivaa. Sitten mä tykkään kaikesta taiteilusta ja sitten mä tykkään soittamisesta ja sitten ihan muuten vaan teatterikerhoa. Okei, entä sä? No mä tykkään tanssista ja temppuilusta. Mitä te harrastatte? Mä harrastaisin partiota, mutta mulla on just niinä päivinä tennistä ja sitten sellotuntia, tänään mulla on uinti. Okei, entä sä? Joukkojen valmistelua. Kuinka monta kertaa viikossa? Tennistä on 2 kertaa. Entä sulla? 4 kertaa. Mitä sä harrastat? Mä harrastan lenkkeilyä. Miksi? Siksi, kun se on mukavaa ja sen jälkeen on ihan tosi hyvä olo. Kuinka usein sä lenkkeilet? No mä lenkkeilen 3-4 kertaa viikossa. Mitä sä harrastat? Mä harrastan säpää ja sumpaa. Mä harrastan pianonsoittoa ja tennistä ja taitoluistelua. Mä harrastan partioa ja showtanssia. Okei, entäs mikä teidän harrastuksista on paras? Sähly. Ehkä tennis. Partio. Mitä te harrastatte? Futista. Koripalloa, kartingia, golfia. Miksi? En mä tiedä, se on kivaa. Se on kivaa. Kuinka usein te käytte harrastuksissa? No 5-4 kertaa viikossa. 5-4 kertaa. Mitä sä harrastat? Mä harrastan partiota, kokkikerhoa ja näyttelyä. Onko ne kivoja? On. Mikä niistä on paras? Ehkä partio. Mitä te harrastatte? Ei mitään. Entä sä? Sirkust, melontaa ja jujutsu. Onko se kiva? On. Haluaisitko sä harrastaa jotain? No mä oon ajatellut jääkiekkoa ja mä oon harrastanut säpää. Mitä te harrastatte? Mä harrastan joukkojen voimistelua ja pianoa. Entä sä? Mä harrastan rytmistä voimistelua ja bändiä. Okei. Mitä te haluaisitte harrastaa? No rytmistä voimistelua. Okei, entä sä? No, olisi kiva se yksin soitto pianolla. Mitä sä harrastat? Jalkapalloa. Missä? Interis. Onko se kiva? Oh. Kui usein sä käy treeneissä? 4 kertaa viikossa. Mitä sä harrastat? Tanssi. Onko se kiva? On. Käykö sä kisoissa? En, mä kävin viime vuonna. Kuin monessa olit? 4. Se oli hyvä suoritus. Kiitos. Kiitos. Mitä sä muuten harrastat?
Jatsdanssi ja näytelmäkerho ja sen sellaista. Entä sä? Pianonsoittoa ja... Oho, mitä kuvataan? Mennäänpä sitten säähän. Morjens tältä säästä. Tänään on vielä mukavan lämmintä, joten kannattaa lähteä vaikka telttaretkelle. Huomennakin aurinko paistelee, mutta sunnuntaina on vähän viileämpää. Kylmän ja sateiseen syksyyn on vielä vähän matkaa, joten kaikki ulos liikkumaan. Moikka! Selkis, ihan mukava sää. Mutta nyt pitää nauttia, sillä tätä ei ole enää kauaa. Kohta pitää taas ruveta käyttää pipoja ja hanskoja. Niinpä. Mutta hyvää viikonloppua! Ai niin joo. Muistakaa nälkäpäivä keräys torstaina ja perjantaina. No, moi moi! Moi!